Oikein paljon tervetuloa uuteen Snowcross-viikkoon. Ja kuten tuolla ensimmäisessä jaksossa sanoinkin, niin meillähän on eksklusiivinen tilanne, että meillä on vähän enemmän vieraitakin näissä Snowcross-viikoissa. Ja nyt on saatu ensimmäinen kirjeenvaihtaja tänne. Vaikka sukunimi ei ehkä välttämättä ole kovin savolainen, niin umpikierro savolainen herrasmies meillä on täällä sohvalla. Eli Niko Dahlström, tervetuloa. Terve. Meillä on semmoinen hassun hauska yhteinen taival tässä, koska me ollaan aloitettu Snowcrossin lähes samaan aikaan. Se taisi tulla vuoden minun jälkeen. Joo, ekan vuoden kiertelin mukana juottamassa ihmisiä. Niin. Jos tuo Harri ajaa tuolla, niin voiko se minäkin. Niin, just näin. Eli silloin aikanaan, kun me rupesin sitä YouTube-sarjaa tekemään, niin sen jälkeen se tulit sitten niin kuin ihan itsekin ajamaan. Ja me ajettiin kimpassakin aika monta vuotta. Itse asiassa 2 vai 3 kautta me ajettiin yhdessä. Tai muut ajoi ja me tultiin perässä. Niin. Siis oltiin mukana. Kyllä. Ja saatiin vielä ruutuaikaa sille, että meillä oli kuvitteellinen Gosander-pullon veto, mitä ei ole koskaan muuten ratkaistu. Ihan niin kuin vieläkään terveisiä vaan Jarkolle, että sitä ei vieläkään muuten ratkaistu sitä kossupulloa. Joo, ja sitä on koetettu kelkoilla ja pyörillä ja se ei ole. Ei vieläkään ratkennut, mutta sen takia mä ajattelin pyytää sinut tänne tälleen niin kuin vakiovieraaksi niin sanotusti näihin Snowcross-viikkoihin, koska me ollaan tässä nyt temmelletty 7 vuoden aikana kaikkea muutakin kimpassa ja käyty ajamassa vähän pyörähammia ja kaikkea vastaavia. Ja eikö sulla ollut enskakokemusta enimmäkseen ennen Snowcrossia? 2005 on viimeksi silloin ajanut ja silloin mä päätin, että en ikinä enää koske kelkkaan. Ja niin. sitten kuitenkin koskin. Heti perään. No oli siinä se 15 vuotta ainakin väliä. Että no just näin. Mutta kuitenkin, että niin kuin ensimmäistä kertaa se et ole kelkan kyyvissä. En, vaikka se sille ehkä näytti välillä. Että kyllähän se niin kuin yllätti minut koko tuo crossihomma, että onhan se helpon näköistä ja kivaa, mutta se on aika fyysistä. Joo, varsinkin sillä hetkellä, kun oli tuommoinen enemmänkin autossa istuva viinakauppias, niin ei se ollutkaan niin helppoa ajaa perille asti. Ei ole. Ja siis jos joku oikeasti niin kuin on joskus kuullut viinakauppiaasta, niin se on hän. Hän on se viinakauppias juurikin, mistä on itsekin täällä monta kertaa varmaan puhunut jo tuolla niin kuin lähetyksissä ja muissa. Että niin kuin, jos et ole aikaisemmin nähnyt, niin nyt viinakauppialla myös kasvot. Joo, ja sitten joissain paikoissa puhuvat vieläkin kuolemankauppiasta tietysti. No niin, se on toinen joo, mutta ei mennä siihen. Me ollaan aina taustalla ruodittu ihan hillittömästi kausikiemuroita ja kaikkia uusia ja vanhoja juttuja, mitä Snowcrossissa tulee, ja puhellaan varmaan niin kuin asioista viikoittain, mutta niin kuin, miltä se sun mielestä näyttää 2026 Snowcrossin SM-sarja? Siis suorastaan huojentunut, että nyt on, puhutaan kuitenkin siis minun mielestä hienoimmasta lajista, mitä on olemassa. On näyttänyt 2 vuotta tosi pahalle, että mihinkä tämä homma menee, kuoleeko käsi, ajataanko enää. Radat on muuttunut, välillä ollut vähän huono tuo ratahommakin, mutta nyt niin kuin tällä hetkellä, mitä nyt on vähän sivusta seurannut, niin tuo Julian tulo tuohon hommaan, niin on kyllä tervetullut uudistus. Se on mun mielestä kyllä kova, koska niin kuin nyt se tulee tähän päivään jotenkin. Se on aikaisemminkin ollut sitä, joo. Silloin kun me ollaan aloitettu, niin silloin tuli live-striimit itse asiassa samaan aikaan. Tuli, ja siis nimi muutettu Pauli Kauppinen, niin tekihän se aivan järjettömän hienoa tuota laji eteen. Joo. Mun mielestä sitten lähdettiin tulemaan vähän takapakkia. Ja nyt ollaan varmaan menossa samaan suuntaan, että se muuttuu taas enemmän yleisölajiksi viihdyttävämmäksi. No joo, todellakin. Tai ainakin mä toivon, että se muuttuu, ja siis kyllä se ainakin siis jotenkin siltä näyttää, että se niin kuin menisi parempaan suuntaan. Mulla on kanssa vahva tunne. Totta kai sillä Julialla on taustaa tuolta riftingin puolelta. Nehän on osannut tehdä sen lajin. Kyllä. Siis siellä tehdään somella, siellä tehdään se tapahtuma, ja jos sieltä edes pikkuhippunen saadaan tähän Snowcrossin puolelle, niin se ei voi olla kuin plussaa. No joo, just näin. Ja se some ja niin kuin varsinkin se somehype ja muu, niin kuin Julia tuossa aikaisemminkin sanoi, että sieltä on tulossa kuskeille muille tällaisille niin kuin somekoulutuksia ja muuta vastaavaa, niin mä väitän, että se pelastaa myöskin tätä lajia ihan törkeästi. Ihan varmasti, ja mä koitin tuossa nyt
tietysti vähän valmistautua jopa tähän keskusteluun. Oho. Ja koitin somen kautta kaivella esille, että kuka kuski tekee tällä hetkellä mitä, missä kunnossa, ketkä ajaa. Niin jos somen varassa mennään, niin kyllä aika tyhjä arpa on. Että Grain Hilliltä nyt oli, siellä on sentään, siellä Jonna on tehnyt kanssa hyvää työtä ja uskon, että tulee tekemään jatkossa vielä enemmän. Mutta kaikki muut tiimit, joita oli, niin ei siellä oikein tiedä, että kuka tulee ajamaan ja tekemään. No ei, koska niin kuin, mekin on koittanut nyt etsimällä oikein etsiä, että niin kuin löytäisi niistä kuskeista ihan terveisiä nyt vaan jokaiselle kuljettajalle, että oikeasti julkaiskaa asioita ja tehkää, koska se niin kuin journalistina ja entisenä toimittajanakin tiedän sen, että se on se ensimmäinen paikka, mistä etsitään, jos pitää tietoa etsiä. Että sä laitat Googleen sen kuskin nimen tai Instagramiin tai YouTubeen tai johonkin, mutta jos sä teet sitä Instagramia ja YouTubea tai jotain, niin se löytyy myös sieltä Googlesta tosi paljon helpommin. Että niin kuin laittakaa, no Lammin Miikasta kuuluu nyt hyviä uutisia, se oli niin kuin positiivista, että Lammin Miikalla oli vissiin katkolla vähän sen, että ajaako vai ei, mutta sai nyt kuitenkin jokikoneen siihen mukaan ja pääsee ajamaan. Tulee takaisin niin kuin SM-kaudelle, että ajaa nyt SM-sarjan, mikä on niin kuin positiivista. Mutta just niin, se on aina se perinteinen. Kausi loppuu, siitä 2 viikkoa, homma tapahtuu vielä ok. Sitten kun kesä tulee, niin hanskat tippuu ja sitten ei kukaan tiedä mitään. Kelkkamessut alkaa, niin sitten vähän sellaista sinne päin, mutta silti se jää niin kuin kaikilla pois. Niin, kelkkamessuillekin saakka pystyt pähkäilemään, että ketä on jollain osastolla hommissa, niin hyvin todennäköisesti toi ajaa tällä kaavalla ainakin. Niin. Mutta sitten taas kun eihän kaikki ole työllistettynä sinnekään, niin ihan epävarmaa esimerkiksi ketä ajaa Prota. Niin, just näin, joo. Ja sitten tietysti luokitteluja ja muitahan ei ole mun mielestä vielä ehkä Pro-luokitteluja. Kai ne kohta tulee nekin. Toki siellä nyt on varmaan samoja kuin mitä viimekin vuonna. On, ja siellä on paljon niitä, jotka on lopettanutkin, niin on vielä luokiteltu. Niin kyllä, että saisi ajaa, mutta ei tuskin ajaa. Mutta niin kuin sitten se, että päivittäkää nyt hyvät ihmiset edes jotain, että hei terve, minä ajan näitä juttuja tällä kaudella, koska se on myöskin niin kuin sitten, me näkisin, niin kuin Juliakin sanoi, että se on niille yhteistyökumppaneille sellainen juttu, että niin kuin nekin haluaa sitä näkyvyyttä. No joo, varmasti, että mitä enemmän sä siellä somessa näyt, niin varmaan niin kuin sponsoritkin on helpompi saada sitten. Niin, just näin. Että se ei ole pelkästään niin kuin meitä paskanjauhajia varten suomeksi sanottuna, tai toimittajia. Sanoitpa rumaasti faneja. Niin faneja varten, vaan nimenomaan, että se on sitä, että niin kuin ne yhteistyökumppanitkin sais sieltä. Et sen takia mun mielestä niin kuin tämän vuoden SM-sarjassa, jos se tulee se somekoulutus aivan täydellistä, että nyt jos herättäisiin siihen, että driftingissä mä oon ollut siinä mukana 2005 vuodesta. Ja muistan, kun Kaukosen Ville esimerkiksi teki ensimmäiset YouTube-jutut ja muut tällaiset, niin se lähti ihan räjähdysmäisesti kaikilla kuskeilla, koska kaikki tajusivat, että vitsiläinen, tällähän tehdään myöskin ehkä vähän fyrkkaa. Niin tämähän kannattaa tehdä. Ja se tuli niitä näkyviä persoonia. Niin käykää nyt perkele katsomassa niitä, että niinku, minkälaisia juttuja ne tekee. Ja sieltä vaan sitten miettimään, että voisiko itse tehdä tälleen samalla tavalla tai samantyyppisesti. Joo, ja siellähän on tosi hyviä värikkäitä persoonia, jotka varmasti sais hyvinkin näkyvyyttä aikaiseksi sillä just näin. Olemalla oma itsensä. Kyllä, just näin, juuri näin. Ja kun muuta ei tarvitse olla käytännössä kuin oma itsensä. Ja ennen kuin päästään jatkamaan jaksoa, niin tähän väliin lyhyt kaupallinen yhteistyö Valostoren kanssa. Ja ihan suora mainos. Pakko suositella kyllä tälle kaavalle jokaiselle mekaanikolle tai huoltajalle tai muuta Lumoniten näitä LED-valaisimia. Mulla on tää Lumoniten Pixeli, mulla löytyy tästä myöskin pitempikin versio, aivan timanttia. Siis aivan timanttia. Tän saa myöskin ihan lähes melkein mihin tahansa, mistä vaan metallia löytyy, niin sen saa kiinni. Ei muuta kuin valo päälle. Ja homma toimii oikeinkin mukavasti. Näitä löytyy niinku eri kokoisia. Tämmöinen pieni on tosi kätevä. Magneettinen lataus, otsapantaa ja muuta tällaista tulee mukana. Ja jos haluat itsellesi juurikin tällaisen Lumoniten
tai ihan mitä tahansa tarvit Valostoresta valoa pimeyteen, niin käy tuolla alla painamassa linkkiä, koska mitä enemmän käytte sieltä itsellenne tarvittavaa kampetta hakemassa, niin sitä enemmän myöskin samalla tuotte meikäläisen tätä podcastia. Siinäpä kaupalliset tiedotteet, lamput haltuun. Ensi viikolla ehkä joku toinen tuote, mikä on itselleni ollut käytössä. Mennään jakson pari. Miten kausi? Nivala, Mikkeli, Rovaniemi, superyllätys Powerpark. No, 3 ensimmäistähän tiedetään, että nehän on tehnyt paljon. No Nivala ei ole paljon tehnyt yhden kisan, mutta Nivalassa on hyvät. Ja niillä on siellä tekemisen tahtotila, mitä itsekin kävi siellä joskus treenaamassa. Vaikkei siellä ollut vielä kunnolla ratakaan valmis, niin siellä tuli saman tien. Meitä oli 2 kuskia. Silti ne tuli Tampparilla laittelemaan rataa, että siellä saa ajella. Okei. Tuommoista, no Rovaniemi aina tehneet. Tietysti minkälaisen radan saavat, kenenkä tekemä rata, tai ajetaanko crossiradan pohjaa vai tehdäänkö ihan oikea snowcrossirata. Mutta Powerparkki, se on taas semmoinen se taustayhtiö ja porukka, mikä on taustalla. Eihän se mikään lumivarma alue ole, mutta nehän hoitaa sinne jostain lumea. Se on aivan varma. Se on, mä muistan, eikö Mika Salo-sirkkuit ollut joskus? Onko se vieläkin Mika Salo-sirkku? On varmaan se kartingrata siinä. En tiedä, onko se sillä nimellä, mutta kartingradan pohjahan siinä on. Niin. Mä muistan joskus EM-kisoja huhun mukaan. EM-kisoja on yritetty saada sinne, kartingin EM-kisoja. Ja niiden on pitänyt, sinne on se delegaatio tullut, niiden on pitänyt rakentaa vähän niin kuin lisää rataa ja siellä on sanottu, että selvä, että 2 viikkoa ja teillä on tuossa se lisämutka ja muuta tällaista ja ne on ollut huulipyöränä, että ei varmasti 2 viikkoa se lisämutka on ollut siinä. Ja silti ne ei saanut niitä EM-kisoja. Ja se hommahan loppui sitten kuin siihen, että siellä sanottiin, että no sitten täällä ei ajeta yhtä kilpailua. Ja mä oon ollut järjestämässä ensimmäistä siis virallista kilpailua sillä radalla joskus. Ja se taisi olla X30 vai IAME Kartingin nimellä silloin joskus aikanaan. Niin siitä näki selkeästi, että kun ne uskoo siihen, ne haluaa tehdä sen, niin vitsi siellä muuten tapahtuu. Että se lumihan tulee sinne vaikka rekkalastilla Lapista, jos niinku muuta ei keksitä. Et siellä tapahtuu ihan varmasti. Siinä Lilpakan auto on jonossa kohti muonia. Niin, juuri näin. Että kaikki varmaan tietää Lilpakan historian, niin kyllä se niinku on sellainen paikka. Ja siinä on fasiliteetit mun mielestä kunnossa muutenkin. Siinä on se halli tai se, mikä se on, se messualue siinä, hotellit kaikki. Että siinä on kaikki samassa. Voi olla kova. Joo, että ei ole pakko välttämättä pajamajassa istua, että voi olla. Niin. Ja se WC voi olla. No Mikkeli on viime vuonna näytti ainakin todella hyvältä. Mun mielestä Mikkelin rata siinä raviradalla, se oli makea, se oli tarpeeksi moni. Nyt se oli vähän pienehkö, tietysti kun ajettiin pelkästään junnuluokkia, mutta uskon, että siitä tulee makea kanssa. Ja sehän on ihan keskustassa myöskin. No keskustassa. Niin kuin, no suht lähellä. Niin. Pääsee jopa kävellen kaupungista. Kyllä, just näin. Että ei se ihan niin kuin, tai ainakin sinne päin, että sitten jos palvelut on kohdilla, että pääseekö kävellen pois, niin se on taas... Se on eri asia, ei oteta kantaa siihen, mutta se on niin hyvällä paikalla, että sinne tuli porukkaa tosi hyvin viime talvella, kun se ajettiin kilpaa. Niin kyllä mä uskon, että siitä Mikkelistä tulee myös kyllä kova. Ja niillä on tosi hyvä meininki siellä paikallisella seuralla tai kerholla, ketkä sitä tekee. Et siinä mielessä mun mielestä kalenteri on aika napakka ja hyvä. Ja oliko se niin, että helmikuussa on 2, Nivala, Mikkeli, Rovaniemi on sitten niin 2 ja 2 tämä menee, helmi ja maaliskuu. Siihen kylkeen vielä vanha kunnon vanha, siis perinteinen snowcross-maa Turkki. Mä en tiedä, mitä tästä pitäisi olla mieltä, mutta siis viikon sisään ajetaan tammikuussa. Ensin on keisseri. Sanotaanko sitä käysseri. Sen jälkeen on paikka vielä avoin toiselle osakilpailulle. Sitten mennään MM-sarjaa Ruotsiin, Fjällforsiin ja sieltä Trondheimiin. Tämä Turkki on kyllä villikortti.
Joo, siis silloin kun ekan kerran, no sehän peruttiin sitten ihan ensimmäisen kerran, kun se Turkki Joo. kerrottiinkin. Ja kotona lupasin perheelle, että se on sitten vippirireissu viikon mittainen Joo. snowcrossin MM-kisoihin, jos tiedätte missä maassa ne ajetaan. Säästörahat. Okei, hyvä. Joo. Mutta niin kuin mitä on nähnyt niitä sitten videopätkiä sieltä ja tuommoista paikan päällä en ole ollut. Ja vaikka snowcrossi on oikeasti hienoa, niin voin sanoa, että en ole tuollakaan paikan päällä. Niin eihän se ole snowcross. Siis se on semmoista flat track mutaseos. Niin. Siis, Oli siellä nyt viimeksi hyppyjä jopa. joo. Mutta niin kun minun mielestä tuo on jopa niin kun törkeätä näitä huippukuljettajia kohtaan, että ne viiään ton tasoisille radoille ajamaan, että ei se pilaa tuota lajiakin, että kun siellä mutarallissa vejetään tasaisella kilpaa, niin ei se ole sitä. Sitten taas kun mennään Ruotsin puolelle, ruotsalaista osataan äärimmäisen hienoja ratoja. Sama Norjassa. Joo, niin ne kyllä tekee hienoja ratoja. Että siinä on niinku tavallaan myöskin, meillä on Suomessa syytä ottaa mallia sieltä. On oikeasti isoja hyppyjä, mutta leveät radat ja pääsääntöisesti aina hyvä alastulo. Että Suomessa on valitettavasti nähtävissä paljon, että hypätään vastapatista vastapattiin. Ja ohituspaikkoja on yksi mutka ja tuurilla on maalihypyssä ohitot. Niin se ei ole ehkä ihan sitä, mitä on, koska meillä on ollut kuitenkin hyviäkin ratoja. Ja mun mielestä niin kun pitäisi pystyä enemmän yhteistyötä tekemään, että kyllä se vaan totusta kannattaisi Nilssoniltakin vähän kysyä, mitä rata tehdään. Ne on hienoja ratoja. Ne on hyviä ja niin kuin Nilssoni, Rehu Allu on ollut tekemässä niitä kanssa paljon. Ja jos oikein nyt niin kuin ymmärsinkin, että nyt on sama tyyppi koko kauden, niin kuin Suomessakin. Että se sama tyyppi tekee mun mielestä sen radan koko kauden. Ja siellä on samat ihmiset, ketkä sen käy tarkastamassa ja tsekkaamassa läpi, että me saadaan se tasaisuus. Mikä on niin kuin ehkä siisteintä taas niin kuin ikinä. Ja siis lisää turvallisuutta. Todellakin, joo. Niin se pitää ollakin. Että kyllä niin kuin turvallinen rata pelastaa todella paljon. Ja se vähentää loukkaantumisia, se vähentää nopeuksia parhaillaan ja kaikkea muuta tällaista vastaavaa. Niin kyllähän se niin kuin pitää olla kondiksessa. Mutta vähän on edelleenkin varauksella tuohon MM-Turkkiin. Siis osa kuskeistahan dikkas siitä, ihan, että onhan se niin kuin kokemuksena ihan hullu siisti varmaan mennä tonne. Että kun lähdetään Turkkiin, tiedätkö, niin kuin siellä ne oli käynyt lentelemässä kuuma ilmapalloilla ja muuta, että se on niin kuin kokemuksena hieno. Kilpailulla ei ehkä välttämättä niin siisti, mutta kokemus, niin kuin tuommoinen kisareissu kokemuksena, niin jees. Mutta ei se niin kuin, sanotaanko näin, että minuakaan ette tule näkemään ehkä välttämättä siellä Turkissa. Tai jos joku maksaa oikein niin kuin matkat ja kaikki ja ylläpidot ja muut, niin kyllä nyt sitten voi lähteä katsoa, miltä se näyttää, mutta jotenkin en näe itteeni siellä. Ja onhan se niin kuin melkoinen homma, jos miettii, että kun sitten tonne asti sä lähet roudaamaan, niin kuitenkin sitä on sitä tavaraa oltava. Joo, yhteiskuljetusta ja tämmöistä on, mutta sitten kaikkea osaako siihen varautua? Kun se on kuitenkin, sä vetäisit viikko hiasella sinne konesoidoksi ja viikko takaisin ja ei yhtään kertaa viivalla. Just näin. Että sitten taas joku, kun ajettaisiin tuossa Suomi, Ruotsi, Norja, niin siellä sitten taas niin kun ihan sama mitä käy, niin ihan varmasti tuntiin 2 löytyy kaikki osat. No just näin. Että onhan se aikamoinen varautuminen, että otat 1,5 kelkkaa vähintään mukaan sinne siis ja lähetät ne jo niin kuin hyvissä ajoin. Että muistan siis viimekin kaudella sitä keskustelua käytiin muutaman kuskin kanssa, että on vähän siinä ja tässä, voiko lähteä, vaikka paikka olisi, koska ei ole 2 kelkkaa, kun se ei se edellinen kerkeä tulla takaisin sieltä, kun pitäisi olla jo niin kuin Suomi-kisassa tai Ruotsi-kisassa. Että sitten sun tarvii ostaa 2. Ja niin kuin ei sekään ole sitten ehkä se paras juttu ikinä. Ne kyllä on niin edullisia tänä päivänä. Ne on nykyään niin hillittömän halpoja. Ja pitää hintansa sitten. No joo, sekin vielä, niin se on vähän niin ja näin. Mutta jännä nähdä, miltä se näyttää tuo tuleva
niin kuin MM-kausi. Sen verran vielä kyllä niin kuin tähänkin veivaukseen spekuloidaan, koska se on meidän tehtävä, että uusi ajoformaatti, uudet luokat ja yksi lempiluokistamme jää pois, eli harraste jää nyt siis pois tältä kaudelta. Joo, se on sinänsä sääli, koska se oli kuitenkin se, mistä tullaan. Sitten nämä aikuisiällä tai vähän vanhempana aloittaneet harrastajat. Totta kai junnukuskit siirtyy automaattisesti eteenpäin, mutta sitten on sellaisia harrastajia, jotka ei ole junnuna harrastanut ja jostain tulee se kipinä. Aika raaka homma on lähteä sporttiin. On. Siis se tasoero on ihan jäätävä. Että siinä niin kun, no me ollaan molemmat no itse asiassa me ajoin ensimmäisen kauan sportissa, koska harrastetta ei ollut. No. Ja sitten kun se toinen kausi, minkä me ajoin, niin silloin tehtiin se harraste, koska huomattiin itsekin, että nyt ei ehkä kaikilla vauhti riitä käsi pystyy. No, siellä siis itseensä pelottaa, kun tietää, että muut tulee niin paljon lujempaa. Että niin, just näin. Sä lähdet siitä pöytähypyltä ja menet se melkein 2 metriä ja muut menee 2 metriä sun yläpuolella se 10 metriä. Se on vähän eri asia. Et vaikka kuinka hyvän lähön saat, niin pikkasen jännittää mennä siihen ekalle hypylle. No. Mutta niin kun, jos haluttaisiin lisää harrastajia tai muuta, niin se pitäisi olla mun mielestä se harraste. Joo, ja jos ei muuta, niin ainakin sitten näihin kansallisiin. Niin kyllä, just näin. Ja se on sitten taas niin kuin yksi, mikä pitäisi tehdä kanssa, koska viime vuosi harrasteluokka, siellä ajetaan harrasteluokassa pakkauusilla kilpureilla. Ei. Minun mielestä sääntö voisi olla vaikka, että 3 vuotta vanhat kilpurit pitää olla vähintään. Sitten siinä päästä siihen, että nämä kisakuskit, jotka vaihtaa joka vuosi kelkkaa, siis eihän sitä yöllä saa nukuttua, kun semmoinen rumina käy, kun se hinta tippuu. Niin just näin. Niin niillä kelkoilla olisi jotain jälleenmyyntiarvoa, koska sitten harrasteporukka ostaisi niitä vehkeitä. Ja ne olisi siellä vielä kuitenkin ihan käyttökelpoisia. Kun sä et saa kilpiin niitä vehkeitä, niin enää ei Esson Baarin kovimmatkaan jätkät osta niitä. Niin just näin. Että olisi harrasteluokka, missä pitää ajaa vaikka 3 vuotta vanhoilla vehkeillä. Niin silloin junnukuskit ja kilpakuskit, niin ne saisi myytyä niitä vanhoja vehkeitä. Ja se varmasti helpottaisi myös sitten tätä, että uskaltaa ostaa sen 2 kelkkaa. Niin just näin, joo. Ja kauppiaallehan se olisi kanssa hyvä, että se homma niin kuin lähtisi kiertämään ja se homma pyörisi koko ajan. Että aika monet kuitenkin ostaa sen uuden ja vie sen vanhan sinne vaihossa, mutta se, että just tuo, että saataisiin se niin kuin ruletti tai se rulla siinä pyörimään, että se vanhat menee seuraaville harrastajille ihan varmasti. Ja sitten jos olet pro-kuski tai haluat niin kuin uuden kamppeen ajaa, niin sä voit ostaa se uuden, mutta sä tiedät jo siinä kohtaa, että me luultavasti pääsen tästä vanhasta jopa eroon. Joo, tällä hetkellä tilanne on, siis sehän on ihan punainen vaatekauppiaalle, niin kilpuri. Niin, käytetty kilpuri. Eihän se siis... Kun ei ne liiku samalla tavalla. Tai niitä on hankala. Jossain vaiheessa oli pulaa niistä, kun niitä ei ollut riittävästi. Nyt kun niitä on riittävästi, niin sitten niitä saa myytyä niin tarpeeksi. Muistan joskus siis Ruotsistahan niitä tuotiin aika paljon. Niin kuin vanhoja RS ja muita tällaisia, ihan vaan sen takia, että kun ne on siellä tosi paljon halvempia. Ja niin kuin, no Jenkeissä on silleen, että sä saat niin kuin ylivuotisen tai vuoden vanhan, oliko 7 vai 8 tonnia, niin kuin edellisvuoden mallin. Uudetkaan ei maksa siis niin kuin ihan hillittömästi, mutta saat kuitenkin niin kuin 6-8 tonnia jo niin kuin todella hyvän 30 tuntia ajetun ehkä tai muuta vastaavaa. Niin siihen pitäisi ehkä mun mielestä päästä ja pyrkiä niin kuin tuon harrasteen tai sportin kautta. Kyllä, että se on, kuitenkin se on, no kaikillähän se sama hintainen on, mutta se on osalle vaan paljon tuskaisemman hintainen kuin muille. Ja veteraaniluokathan jatkaa ihan ennallaan, se on ihan fine. Ja väitän, että se varmaan se sport tai harrasteen poistuminen tuosta voi johtua myöskin, että halutaan sitä kisapäivää lyhentää, mikä on hyvä asia. Sitähän lyhentää nyt ainakin, mitä Tero tuossa kesällä jo mainitsi. Tähän halutaan Tero varmuus, mutta se, että formaatti olisi nyt niin, että oliko 5+2 minuuttia vai 5+5 minuuttia tyyliin heitolla aika, ajo ja harjoitukset samassa. Ja sen jälkeen sitten
2 erää. Enough. Mun mielestä se on ihan riittävä. Joo, ja tietysti huippukussit jaksaa ajaa enemmän, Niin. mutta Niin. siinä on itse kuitenkin jo melkein verensiirrolla piettävä hengissä ne loppukierrokset. Niin. Mutta niin kuin mennään siihen vanhaan formaattiin. Joo. Ja mun mielestä se oli helppo, tai se oli hyvä. Et silloin, kun mekin ollaan ajettu, niin se treeni ja aika jo oli samassa. Sä ajat sen rullan, mitä kunto kestää. Harjoituksen aikana sä voit kokeilla eri juttuja, mitä sinne nyt olevinaan pystyy kokeilemaan ja käydä ottaa hörppöjä, huilata välissä ja sen jälkeen sitten niin kuin ajaa se aikaa jo pari kierrosta ja lähteä kämpille siitä. Se niin kuin toimi ja sitten on vaan 2 erää ja näin. Et sillä me saadaan sitä päivääkin lyhyemmäksi. Ja toki nyt jos se jää niin kuin 1 luokka pois, niin kuin harraste pois, niin kyllähän se vähän lyhenee edelleenkin. Mutta kyllä voin sanoa, että on kylmä kyyti varmasti sportissa kyllä. On, että kyllä se varmaan pitäisi sen vaikka kansalliselle puolelle saada sitten harrasteluokka, mistä sitten vähän pääset sitä vauhtia maistelemaan ja haistelemaan. Kun sitä on joskus, muistelen, että sitä on joskus niin kuin pohdittu jollain porukalla, että olisiko se niin, että se olisi niin kuin, mitä motocrossissa tehdään. MX-liiga ja sitten on SM-liiga tai SM-sarja. Että saataisiko me enemmän uusia kuskeja sillä, että meillä olisi joku snowcross, niin kuin tämmöinen pienempi liigatyyppinen ratkaisu, missä olisi se harraste ja vaikka joku semi-pro tai joku tällainen. Niin. Että se olisi kevyempi meininki. Ja sitten olisi se SM-sarja erikseen. Miksei? Mutta loppuuko sitten vaan niinku viikonloput kesken tai järjestäjät kesken? Tai yksi mahdollisuus tietysti aina, mitä on monesti miettinyt, niin miksei voisi tehdä vaikka niin, että onko niinku lauantai, sunnuntain SM-sarjan kisapäivät ja seuraavana viikonloppuna olisi se liiga. Koska sama rata, siinä ei hirveästi kerkeä tapahtuu. Ja se niin kun, nyt jos katsoo tuota kalenteria kanssa, niin ei nämä nyt ihan niin kuin peräkkäisenä viikonloppuina melkein ole. Et siihen ehkä mahtuisi tekemään vielä niin kuin 1 kisan väliin. Joo, se on sitten, ymmärrän tietysti senkin, että kun talkoilla tehdään noita, niin se on pari viikonloppua putkeen, kun se on samat talkoilaistahan se varmasti sieltä järjestämään Niin, kyllä. puolelta on. Että siinäkin voi tulla sitten turnausväsymystä, että mistä tuohon löydetään se kultainen keskitie, voi olla oikeasti haastavaa. Että se kalenterin niin kuin tekeminen on tosi haastavaa. On, ja sitten vielä kun Ruotsi ja Norja sotkee omilla kisoillaan. Niin kyllä, joo. Niin. Että sekin vielä, että sitten kuitenkin kun meillä on paljon niitä kuskeja, jotka ajaa siellä Ruotsin puolella. Ja niitä pitää ollakin. Kyllä, koska siis sieltä sitä haistellaan. Ja sitten jos katsotaan, niin Ruotsista ja Norjastahan kuitenkin lähtee paljon enemmän kuskeja Jenkkilään kuin Suomesta. No just näin. Nyt ei siis ole tiedossa ainakaan, en tiedä muita kuin Komulaisen Joni ehkä. Oletan, että lähtee. Mulla on se käsitys, mitä on, siis tämäkin taas on somesta, mistä saa paljon tietoa Komulaisestakin. Mun mielestä Jonin kanssa puhuin puhelimessa ja mun mielestä hän sanoi, että lähtee. Joo. Jos ihan oikein ymmärsit, kyllä se sinne lähtee. Ja sitten on Forsellin Sakke. Joo. Siinä on kaikki, ketä tiedän, ketkä lähtee. Et en tiedä sitten niinku, voitteko kuskit kertoa meille tai jollekin, että oletteko lähdössä Amerikkaan tai muuta, laittakaa vaikka viestiä tai vastaavaa, mutta niinku, ei meiltä nyt määräänsä enempää sinne lähde. Mutta sitten taas Ruotsista tiedän ainakin, että onko Martin Johansson nyt on 2. kautta vai 3. jo siellä nyt. Ja on sieltä muutama muukin tainnut lähteä niin kuin jenkkeihin. Ja Norjasta varmaan jokunen, mutta jos 2 kuskia vaan lähtee. Toki se on kustannuskysymys myöskin. Se maksaa ihan hillittömästi enemmän loppuunsa ajaa siellä, mutta niin kuin, kyllä se Ruotsin vauhti on vaan kovempi. On. Sitten siellä on ehkä osattu herätä siihen, siellä on ne kuskit on niin kuin tavallaan valmiita myös tuollaisen julkisuuteen. Ne kaikki puhuu englantia pääsääntöisesti. Kyllä. Ja vielä ymmärrettävää sellaista, että ne osaa antaa haastatteluja tuollaista, että siihen pitäisi ehkä yrittää Suomessa enemmän panostaa. Kenenkä tehtävä se sitten on kouluttaa näitä.
että esimerkiksi rallipuolellahan Subarullahan oli joskus Pro Drive-tiimi, missä opeteltiin englantia, ajeltiin rallia, annettiin haastatteluja, käytiin teknisiä asioita läpi. Meillä on oikeasti hyviä kuskeja, mutta ei niitä voi mikrofonin varten laskea eikä telkkari eteen. Aina jännityksellä odottaa, että mitä hän tulee nyt, kun näitä haastatteli. Niin just näin. Ja niin kuin, se on vaan opeteltava. Se ei ole mitään muuta kuin opeteltavaa ja niitä pitää antaa niitä haastatteluja tai sitten niin kuin hankkia valmennusta siihen tai jotain muuta tällaista. Joo ja sitten totta kai olisi paljon valmiimpia lähtemään ulkomaillekin ajamaan. Se, että jos osaa sanoa Marlboro ja Van Bier, niin silleen vielä hirmu nykyurheilussa niin se ei ole ehkä Kalle Palanderin pitää muistaa, että se on pärjännyt aika hyvin ja suurin piirtein saman kielen. Se on aika tankero englantia edelleen. Joo, se on ihan hyvin pärjännyt siellä kyllä kieltämättä. Ja tuossa muutama rallikuskikin, suomalaisen rallikuskikin kanssa jutellut, että kun hekin on itse sanonut, että kun pitäisi vaan niin puhua enemmän. Niin, yksinkertaisesti, ei se sen kummempaa ole. Niin. Että niin pitäisi vaan vähän puhua enemmän, niin totta kai se homma toimisi niin siltä osin paljon paremmin. Mutta eipä kai siinä ainakaan tästä kaupasta. Niin, no tietysti voidaan me käydä tietysti läpi, että Jarkko jatkaa onneksi. Niin totta, joo, kyllä. Eli Jarkon ääntä kuullaan, kyllähän se niin kuin kuuluu lajiin. Joo, on pakollinen. Minun mielestä snowcrossiin kuuluu se hoon päälle kiekuminen ja on. Kyllä Jarkko on siinä niin kuin ihan ehdoton, että on. Se tekee kuitenkin iso osa siitä lajista minun mielestä. Ja tehnyt niin kuin jäätävän duunin monta vuotta sen koko lajinkin eteen, niin kyllä mä niin kuin olin todella iloinen, että Jarkko selostaa ihan niin kuin kaikin puolin. Mutta siellä on myöskin kommentaattorina mielenkiintoinen huumormies, eli Hopomasa Matti Määttä, mikä on niin kuin mun mielestä yllättävän mielenkiintoinen veto. Olen yllättynyt vähän sen, en oo, mutta oon. Joo, no siis onhan se niinku siis sanavalmis kaveri. Kyllä. Ehdottomasti. Ja sitten oikeasti ymmärtää lajista. Kyllä. Osaa ajaa, ymmärtää tekniikasta. Ja no oikeastaan mä Matin kanssa enemmän juttelin vaan silloin joskus aikoinaan kelkkakunkun jälkeen. Niin kyllä silloin on sitä asiapitoa, tietoa, että ei se ole pelkästään sitä kiekumista ja huutamista, mitä sillä näissä somessa on. Siis uskon, että on oikeasti hyvä ja varmasti tuo huumoria lajiin kanssa. Just näin. Ja jos ette tiedä, kuka on Hopomasa tai Matti Määttä, niin käykää katsomassa viime kaudelta vanha jakso. Siellä käytiin Matin ajohistoriaa jopa läpi. Mutta sitten katsoinko oikein myöskin, nyt pitää taas kerran varmistaa, että onko Pauli tuolla haastattelijana, jos ihan oikein katoin jostain, voi olla tosi tornari huhu tai muutakin vastaavaa, mutta Laakson Pauli eli Pauli Vlog on tehnyt YouTubeen pitkän aikaa videoita, ihan ensin jokkiskuvioita ja sen jälkeen sitten drifting-kuvioita myöhemmin, niin ymmärsin, että on sitten varikkohaastatteluja tekemässä ja muuta. Hänhän on pohjanmaalainen, onko teurasauton kuljettaja tai eläinkuljettaja tai joku muu tämmöinen vastaava. Todella mukava herrasmies ja todella niin kuin asiallinen ja fiksu kaveri. No siistiä, että jos tämä tilanne pitää paikkansa, että Pauli sinne tulee tai joku, niin siinä on hyvä meininki kanssa. Joo. Tykkään todella paljon meiningistä. Se, mikä vielä ehkä mun mielestä, kun nyt jos lähdetään muuttamaan näitä, mitä ehkä voit ottaa Amerikan mallia kanssa, niin muistaa kauden päätteeksi, niin pitäisikö palkita ja ehtiä se mekaanikko? Se on kuitenkin mekaanikon homma, niin ei ole helppo. No ei ole. Tietysti on olemassa monenlaisia mekaanikkoja, että on pohjasarjattu maskotteja ja sitten on mekaanikkoja, jotka oikeasti, niin nehän luo sen tsempin sille kuskille. Kyllä. Ne ei anna sen masentua, vaikka kierros lähtenyt tai kisa lähtenyt putkeen. Ne tsemppaa tai uhkailee mitä vaan. Se hyvä mekaanikko, kun sehän pitää huolen, että kuskin ei tarvitse murehtia, missä on lämmittelytakki, onko hanskat kädessä, onko kypärä päässä. Ja osaa unohtaa jopa lasit laittaa päähän, jos joku mekaanikko on. Niin sitä
jos ei muuta, niin tehdään vaikka sitten joku epävirallinen, että kuskit voi ehdottaa, että kuka on vuoden mekaanikko. Mechanic of the Year. Niin. Se olisi kyllä kova saada niin kuin Suomeenkin. Että nekin saisi sen niin kuin ansaitseman tunnustuksen. Joo, todellakin. Ja sitten jos mennään niin kuin ihan nyanssitasolle tai sille isollekin kuvalle, niin sen kuskin turvallisuus on se mekaanikon käsissä aika pitkälti. Niin kuin kaikin puolin. Joo, ja kyllähän se varmaan osalla on niin kuin, enemmän keskenään tekemisissä kuin puolison kanssa, että se on sellainen parisuhde. Kyllähän tietysti on nähtävissäkin vielä varikolla, että samalla tavalla siellä kiukutellaan ja pidetään koulua. Mutta mekaanikkoja mun mielestä voisi yrittää nostaa kanssa enemmän esille. No todellakin. Sitten jos tekevät tai tullaan tekemään enemmän somemateriaaleja sieltä kisoista, niin voisi tehdä kyllä nostaa mekaanikkoja siellä oikeasti esille. Kyllä. Ossi näytti nyt lähtevän 3 kuskille. Joo. Ja niin kuin silloin oman Mekkeri-Maken kanssa, eli mekaanikko Markon kanssa, kun pyörittiin, niin kyllä siinä kaikki muutkin elämän asiat juteltiin autossa läpi ja kaikkea muut tällaista vastaavaa. Ja se oli mun mielestä siisti just niinkin, että Marko piti taas sitten huolen siitä, että minä ajattelin muita asioita silloin niin kuin kisapäivän aikana, vaan että se piti huolen siitä, että kamppeet toimii ja näin poispäin. Ja joka kerta, kun me vedin sen käyntiin, niin me pystyy luottaa, että se on aina valmis. Että me ei tarvitse niin kuin sitäkään miettiä ollenkaan. Ja se on sitten eri asia, että jos me itse saan tulpan siitä poltettua jossain tuolla Kemijärvellä. Jos se kun tulppa menee pimeäksi Kemijärvellä, niin se ei ole Maken vika. Se on minun oma vika. Mutta kyllä pitäisi nostaa mekkereitä enemmän esille. Ja ne on melkoisia pellepelottomia, millä ne välillä puutteellisilläkin varusteilla, niin ne vaan rakentaa sen katon kautta ympärivietyn kelkan, niin vielä se on viivassa. Niin kyllä se tehjä tulee aina jollain tavalla. Tai ajokuntoon, niin sanotaanko näin. Eipähän siinä mitään. Ollaanko me käyty 2 kausi läpi? Ollaan, ehkä. No pitaraapasuhan tämä on, mutta varmaan. Päällisin. Vielä kun saadaan tietää, ketkä ajaa, niin sitten on ihan hyvä. Mutta eikä siinä ensi viikkoon, ensi jaksoon. Kommentoikaa tuonne kommenttikenttään joko Spotifyssa tai sitten täällä YouTubessa tai mistä nyt ikinä kuuntelette tai katsottekin tätä. Ja jos haluatte tällaisia jaksoja lisää, niin pistäkää viestiä tulemaan. Jos tämä oli ihan shaishia, niin laittakaa siitäkin. Voidaan jättää tekemättä. niin, laittakaa siitäkin viestiä tulemaan. Mutta kiitos Niko, ensi viikkoon. Kiitoksia.